Kylmää niskaan se viilentää, eikä haittaa, jos on paikka, missä lämmitellä, eikä tarvi taivasalla värjötellä. Globaalisti viturallaan. Nokialaisesta kumisaappaasta kännykkään väännellyt pohjantietäjä, tämä ollimaisen viisas maailmanmies, vieraili jokin aika sitten Vaasassa ja antoi neuvoja talouden eheyttämiseksi, elvyttämiseksi, sun sellaiseksi. On keskityttävä enemmän talouspolitiikkaan, oli hänen selventävä sanomansa. Taloudelle on annettava enemmän poliittista valtaa, tuli tähdennetyksi. Siis suurpääoman heiluttelijoille olisi hänen mittapuullaan annettava kaikki, sekin poliittinen valta, mitä heillä ei vielä ole. No jopoti joo. Ja mistäköhän tämä maailmallinen kurjuus taas johtuikaan? Sen taisi tämä viisas tyystin unohtaa. Vai eikö hän tiedosta sitä? Rikkaana syntynyt. Mitä näit herätessäsi elämäsi ruusutarhaan? Näitkö itsesi ansassa mammonan kultaisessa kidassa? Luomakunnan reunaehdot taskussa. Raskaita laineita. Joskus paha tajuta, mitä takanapäin, kaikki vain tässä näin, ei hajuakaan, mitä eessäpäin. Kaiken se ottaa. Hetki lentää, aika huohottaa, heläjää. Itkettävä, naurettava, jaksettava elää. Kaikista talleis ei edes tarpeeksi heinää.